Wolfsker täällä tänään, ja tänään me pelaan Half-Lifein Hazard Crowsen, eikä harjoittelu. Koska mä hankin tämän pelin just eilen, ja oikeastaan kaikki muutkin Half-Life-osat. Ja mä päätin, että pelaan tätä näin, koska tää on mun mielestä ihan kiva. Ja, toivottavasti ei toi ole niin kovaa teille kuin se on mulle. Mä laitan vähän hiljaisemmalle. Hello and welcome to the Black Mesa Hazard Course, where you'll be trained in the use of the Hazardous Environment Suit. I am your holographic assistant. Let's begin by stepping into your suit. You can see it suspended up ahead of you. If you see one of these buttons, press it. Joo, ehkä mitä mä oon sanomassa, että mä oon nyt uus näppäimistö. Ja mulla on myös nyt suuremmassa, nyt on kaikki Half-Life-peitä, mä osin palata tätä näkosta on myös helppo ja hyvä ottaa, mutta mä jostain just pääsen, jes, vihdoinkin, toi on outoa. Moving around in your HEV. Joo, ehkä juoksee normaali, jos juoksee ihan normaalisti, jos vaan liikkuu, kun pääsee shiftiin, se hidastuu. Autotapa, välttää kyllä. Hyppyjä, ihan tosi helppoa. Sitten mennään kyykyssä. Tää on liiankin helppoa. Liiankin helppoa. Now we will combine skills. Näin, näin, ja hyppy. Good work. You look prepared for the next mission. To get into these parts, you will have to signal your suit to make a duck jump. You'll want to stand right at the mouth of the pipe. Johtuu siitä, että pitää päästä hyppyä sitten ja tuplaveet samaan aikaan. Ja, tai joku kontrollia, siis mä oon kontrolli. Kyykistyy sitä päivänä ja kontrolli aika nice painaa. Tästä tulee tosi hassu ääni. Lataa. Onneksi ne on niin pitkiä kuin Half-Life 2, noin tasojen lataus. Walk directly into the ladder. Look up and continue. Nää tikaput on yleensä hankalia Half-Lifeissa, ainakin Half-Life 1 ja 2, koska ne on ärsyttäviä liikkuu, niistä hankaa päästä jäljellä pois joskus. The next three jumps get harder each time, but they are quite... Great work. Now there's one more style long jumping requires its own charging module seen here. To activate your long jump, you will have to duck. Eikö se ole napannut sitä kiinni? No ei pitäisinkin ottaa. En mä tiedä mitä nyt. Nice job. Jos voi hypätä suoraan päin seinään. Please start the lift. Now that you're out here, there's only one way down. Find the target on the floor below and do your best to hit it. You will find walk up to a med kit and press your use key. Your health will recover gradually until you are at full health or the kit is depleted. Avaudu. Once the light goes out, a med kit cannot be reused. To spin that bridge, walk up to the control wheel and press the use key. To spin that bridge, walk up to the control wheel and press the use key. Näin. Fantastic. Olis mua tää pitkä hyppyn laite vielä mukana. Sometimes you'll need to rely on more than just your suit to get through a tight place. Try jumping this gap on your own. What you really need to do is push that box down into the pit. Pushing is easy. Just move forward against the box and you can push it into position. Ei onnistu. Mä olin ikäisesti katsoa, jos mä pystyn sisään pitkän hypyn avulla. Tai...
If you can't push the obstacle out of the way, you might try pulling it. To pull a box, move up to the edge. Mutkaan kun noi työnt on ihan älyttömän järjetöntä. Se ei koskaan tee mitään järkeä. Kun se on vielä tässä e-näppäimessä alkaa. Näettekö, toi laatikko vähän lähtee kisaamaan maailmanmestaruuksista noilla nopeuksilla. Ei äikä liikkuko, äikä liikkuko yhtään. Syka paikalla. Make sure you picked up the crowbar. Näin. Tässä on mun mielestä tuo kivempi käyttää sinne kuin Half-Life 2. Koska nää on ihan jopa kivempi toisessa ja isoina paloina. Activate your suit flashlight for the next area. Hemmetti, tää on tosi outoa. Jostain jostain syystä. Tää mun peli alkaa lakaamaan hälyttömästi, jos mä oon pimeissä huoneissa. Eikä jossain minä vuonna tehty peli. Ainakin yli 10 vuotta vanha sen. Se jatko-osakin on 7 vuotta vanha jo. Ja se lakaa vielä mun koneella, joka on vähän uudempi. Great. Remember your flashlight drain power. So switch it off when you don't need it. Welcome to the Black Mesa Target Range, where you will receive training in firing a weapon, reloading, and firing the attached grenade launcher. Please pick up your weapon and advance to the firing station. You'll have to hit every target in order to complete the course. But if you miss the first time, don't worry. It will come around again. Yritäpä sitten onnistua tässä. Hop. To fire your grenade launcher, use your alternate fire button. Certain targets will break only when hit by grenades. Commencing sequence in 5, 4, 3, 2, 1. Mä oon tän. Pitäis olla yksi että tähtää tosi huomaton. Oikeasti se on naurettavan näköinen. Joku Steamissa joku mun kaveri pelaa jotain Dota 2, en mä jaksa kuunnella sitä. No nyt tärkeämpiäkin tekemistä. Näin. Näin, erinomaista. Aika muuten outoa, että mun pitää hajotella aseiden käyttöä. Mun mielestä on jo vaarallisen tai vaarapuvun käyttöä. Your HEV suit monitors blood oxygen levels. Warning. You will see the blood oxygen indicator. Mä en tiedä, missä se olisi happimittari kuitenkaan. Mutta mun mielestä ei ole mitään hyötyä. This is the charging unit for your hazardous environment. If you pass through fire, proximity to radiation, activate the Geiger counter and radiation display. Biohazards are also indicated with aluminum. No. Please advance to the next area. Katsotaanpas mitä seuraavassa. Missi. Tää on kaikista hankalia. Musta on vielä muusikko. Security guard into sure, the next room. You. Access denied. Mun mielestä siinä on sama ääni kuin Team Fortress Classicin. Ollaan
kuluttajalla tuolla tietokoneella jostain syystä. Press your use key to engage the train. Press your forward and backward keys to increase or decrease. Nyt on maksin nopeudella. Jää, nyt me mennään junalla. Mä sain vielä kapettu itseäni tossa nopeudessa. Noin, ja siinä oli Boss Crap ja Half-Lifein vaarallinen vaarallapa jutska, ihan sama, mikä harjoitus vaan. Ja mulla on aika lähteä, hyvää yötä ja sellaista. Mä otan ehkä täällä muita Half-Life-videoita, jos mä jaksan. Ja moi!